niin. Puoleen. Oho. Hei YouTube. Se olisi täällä nyt tän Eak ja hyvä kaverini. Pakko. Kako! Hei, se jäbä on täällä. Ammuttaa se. Hei, älä minua ammu. I'm going to save you. Yes. Ja mikä tää pelin nimi on? Me pelataan nyt Half-Lifea kolmistaan. Ja me olemme nyt tän Kakon kanssa samalla puolella. Ja kunhan se et ois nyt vähän niinku Pikachu ja älä hue tota. Pika! Pika! Pikachu. Osuuks se siuhun? Joo. Kosta puolestani. Anteeksi. Ui vitsit. Mitä jäpähän ampuu minua? Lähde on. Ui vitsit. Varma jäpä jollakin haulikolla minua ampuu. Minua ei ammuta kuules millekään. Nee. That's what you get to be a bitch, man. Ui vitsit, se näkyy ampuu minua. Tuolla näkyy. Juokse. Try to run. Juokse niin kova kun en tule ennen juoksu. I'm dead. Don't you worry about thing. No. Don't you worry about thing. Oh. Hei, mä lennän yli. Miksi sinä lennät yli? Ui vitsit, tää kenttä on paras. Ninjaku! Ei teidän pidä olla. Älä ammu, sattuu. Mitä nuo äänet oli? Ammuttiinko minua? Kyllä. Minä ammuin. Sammuin. Miten sinä ajoitko sinä alkoholia näinkin nuorena jo? Kyllä, olen pahis. Nyt oot kyllä niin pädäri huhu. Nyt uskallatko olla? Uskallatko edes puhua? En. Oi vai. Ui vitsit, kuka minua... Mikä tää ase on? Sun äiti. Oh, snap. Oh snap. Servasit mun. Niin, tuliko pieni servas? Joo. Kerrottinen tilanne. Mitä vittu? Sitä ja sun äitis lisää. Ui vitsit, sehän ampui minua. Ampui vai? No ei nyt oikeesti mennyt niin tyhmää, että antaisit tuommoisen apina ampua minua. Ei hälytys. Mitä? Ei tuolla olisi vaikka mitään. Mies oli nyt sun pikkuveres kanssa. Ui vitsi. Te ette ole löytäneet minua. Ettekä ne tulekaan löytämään. Tuhlasin lippaallisen kuul. Ei kuule, ei oo. Tää ei oo Airosoftia. Hei, älä nyt.
Ui, miten tuo MR Creeper tai sinä? Miten tuo näitte? Mä näin kun sä vaan lennit. Ei pikkiruutu, ei. Yes! Ei pikkiruutu. No, Yes! taas tuli tuo hemmetti pinkkiruutu. Järsyttävää. Yleenkin tässä vattia. Ui! Sinullahan on ase! Ei! Oho! Se oli sinun ensimmäinen killi. Jaara, millainen... Mitä? Ui! Huono heitto. Jaara, millainen killi? Oli, sä heitit mukiin. Sä heitit mukiin. Tää? Ei mitään sanoin, tuossa heitti mulle sukat. Jaara, millainen se killi oli? Se oli Mä en ruma. nähnyt yhtään mitään. Se oli sokkona vaan. Eikö tehnyt semmosia killejä kodissa ja kaikissa muussakin? Huono hei! Selityksen. Au. Mau. Ei, mitä? Mitä me näin korkealle lensi? Mitä? Oh, dominating. Eli se, you didn't kill me, bitch please. Hei, jävä lakaa, Mistä lakaa? koska MR Creeper häksää. Jaa. Oos. Mä hyvä tässä pelissä. Niin, tarkoitat varmaan täys sukka. Ylös. Meidän tulee mukavasti ylös. Mä sen yrittää ampua. Ei! Varmaan joo. Kamikaze motherfucker. Miel! On tietysti niinku pelaa enää teidän kanssa. Teet on 2 miestä. Hyvä jää. Kuka ampuu ja mistä? Sun Mitä? äiti puhuja. Hacker! Ne oli seinän takana, et sä pystynyt ampumaan myös MR Creeper. Mitä Ja, jos ja, pystyt? ja MR Creeper, paina koota, niin pystyt puhuu.
Mitä? Mitä? Anna minun käydä hakea pistooli, niin voidaan ratkaista tämä. Ja siellä lähit sitten pois. Mä vai? Anna minun käydä hakea pistooli, niin teen kaikkea jännää sinulle. Anna minun käydä hakea pistooli. Älä kiliukkakara. Aika nopoo. Että modi tähän peliin, että se tulee minikani ja kaikkea jännää. Yes. Finally, sain mitä halusinkin. Mitä? Sain pistoolini. Yeah! Ei sinä et! Miksi kapu? Meikä häipyy. Jaa, Hei, pysähdy. en varmasti. Älä! Kuulostat ihan pedofiili nyt ei pahalla. Vähän tällä pistoolilla ampua niinku. Mä en tiedä, minulla on ollut pistooli, niin mä oon vähän heittänyt rickshottia sillä ja kaikkea jännää. Ei nyt lagaa. Lagaa ei saa ampua. Oikeesti älä ammu. Mä en edes tiedä mistä se on. Ei vaan kun MR Creeperille sanoin, kun FPS oli 0 noob. Aika noobia killaa näitä lagaajia, laggereita. Eiks ookin? Laggeri. Sama. Laggereita, hakkereita. Kuoleks ne? Olen immortal. Koska join... Rage quit.